Barbarit. Jei. Uijaa. Täällä. Rock! Olisi vaan hypätä kaivoon, sinne minne kuuluu. Me ollaan barbarit. Tää on eka kerta, kun teemme musaa. Jee. Siitä on niin perhana hauskaa tusaa. Meillä on yksi ja ainut vihollinen, ja se on nimeltään AIDS. Naiset juoksee mun perässä, en pääse niitä karkuun koskaan. Tytöt, pojat, miehet, naiset, pöydät, järkevät kissat ja koirat sekä hyttyset. Kuunnelkaa tämä viesti kaukaa. Mä olisin voinut hypätä kaivoon! Hypätä kaivoon! Siinä missä Ahti asuu! Jos ei oo kuollut! Taas voisin hypätä kaivoon! Ai vois vai? Juu! Miksi en ei tiedä nyt sinne hypätä? Olisin siellä aina turvassa, ainakin niin kauan kunnes mä tänään. Kaivoon! Se on meidän Nimako! Se pitää säilyttää niin kauan kun eletään! Mutta ehkä voisin taas enää mennä hypätä kaivoon! Thank you. Mä olisin voinut hypätä kaivoon! Hypätä kaivoon! Siinä missä Ahti asuu! Jos ei oo kuollut! Taas voisin hypätä kaivoon! Ai vois vai? Juu! Voisin hypätä kaivoon. No hyvä kun lopetitte ton lautasen lyömisen, se haisi ihan paskalla.